Voitko mä olla nauraa? Onks nyt ihan hyvä? On. Okei. No, voit sä kääntää sitä niin, että mä näen miltä mä näytän? Kun ette te miehet aina ymmärrä. Tuleeko se rajat tolleen, että siinä tulee toi päärajaus? Joo. No ei, nyt sä taas istut niin pystyssä. Näin. Okei. Anna mennä. Voit puhua kameralla. Ota kun mä mietin, mitä mä sanon. Mä sanoin jotain tästä dokumentista. Joo. Sitten tossa on enää 3 minuuttia nauha, joka käy koko ajan. Okei. Moikka! Mä oon Viivi Pumppanen Miss Suomi 2010 ja tämän dokumentin sisällössä on hyvinkin paljon asioita mun henkilökohtaisesta elämästä ja koko missivuodesta. Ja mä haluan sanoa vaan kiitos koko kansalle siitä, että äänestitte mua ja mulla on ollut aivan mahtava vuosi ja ihan upeita elämänkokemuksia ja toivottavasti ne jatkuu teidän kaikkien kanssa vielä tulevaisuudessakin. Tässä vaiheessa voit sit näyttää tissit.